järven tiellä tässä justiin. Ja... Mitä se näyttää tuo kello? Kello näyttää hyvä. 046. Pakkasen puolelle. Niin. Isolla seljällä tässä tuuli on aika napea, että tuota... Mikakin nukahti äsken pystyyn tuohon penkille. Joo, veikin. Oikein kummosesti seniori oli se, mihin se otti. Ja tämmösiä mukavia ruokakaloja tuli pari kappaletta. Tässä on pojan potkia ylös, että lähdetään kalalle, kun on näin kumia ilin. Aivan mahtavaakin. Hieno leiripaikka. Antti ei enää näy, se on vissiin hukkunut. Me jätin tänne tuota noin niin... kuukaudeksi. Evät on kohilla. Visalla on vähän reilumpi satsi. Sitten täällä pystyy huomaa tuota noin joka päivä. Tässä on kalastaa. Täällä on tulossa kahvia. Sitten on tuommoista emänän tekemään nisua. Leirit on hyvällä mallilla, teltat on tuolla, venneellä on hyvä paikka. Siikaa seljältä. Siinä on me saalis. Saatiin me jotakin. Tämä kalasopa. Yksi siika. Kolme harjaa. Tästä rannasta kun katselen, niin on niin tyyne olosta. Tai semmoista hyvää veneilmaa tuossa, mutta ei tarvi kauas mennä selälle, niin se on tuota aika hurjaa. Tällä venneellä. Eräkeittiössä niin tällä hetkellä tämmönen huippuraaka-aineista kasattu. Antti vetää tuossa broilerin makkaraa ja
näkö mitään. Ei näy. Hieno. Hieno paikka. Pojat laittaa paikkoja. Meillä oli tuossa toi sauna oli käytössä. Sitten tuota niin. Oli hyvä. Ihan tuommoinen mukava valmisleiri. Hyvä ollut. Tää keli ei oo mikään hirveen huono. No niin, alkaa kuorma olemaan päällä ja tästä lähdetään sitten. Tsekkaile uusi leiripaikka tuosta. Lähti. Vaan vauhtia lisää. Tänne. Mika.